Raveihin kannattaa ensinnäkin tulla rohkeasti tutustumaan paikan päälle. Ravi-ihmiset on äärimmäisen ystävällistä ja avuliasta väkeä, ja kun tänne raveihin tulee ensimmäisiä kertoja, niin voi ihan rohkeasti mennä nykäiseen kanssakatsojia hihasta ja kysyä asioita, jos joku askarruttaa mieltä. Sitten niitä tärkeitä juttuja raveissa. Raveissa ajetaan yleensä 10 lähtöä illassa ja ravitapahtuma kestää noin 3 tuntia. Raveissa lämminveriset kilpailee omissa lähdöissä ja omissa lähdöissä on Suomen hevoset ja Ruotsin ja Norjan kylmäveriset. Lähetystapoja on 2 erilaista, ryhmäajoa eli autolähtöä ja sitten on tasoitusajoa eli volttilähtöä. Yleisin juostava matka raveissa on 2100 metriä ja raveja voi seurata vaikka tuolla aidan varressa ulkona tai sitten ravintolakatsomossa hyvän ruoan ja juoman äärellä. Ja sitten semmoisena pro-tippinä, että raveissahan tuonne backstageille eli tallialueelle pääsee isoja raveja lukuun ottamatta käymään ihan vapaasti kattelee hevosia ja jututtaa vaikka vähän kuskeja. No näin niin kuin omistajana mä toivon, että pääsisi tuohon voittajan esittelyyn, että se olisi tietenkin hieno juttu. Mutta joka tapauksessa se, mitä tapahtuu aina, niin mennään tallialueelle, sitten ajetaan hyvät palautteluhölkät ja kävelyt, hevonen viedään katoksille, riisutaan valjaista, annetaan sille vähän palautusjuomaa, lähdetään pesulle, kelistä riippuen lyödään kevyempää tai paksumpaa loimea päälle ja sitten lähdetään kotimatkalle. Lajituntemus, tilanne ja tyylitaju ja reagointikyky. Jos raviasiat kiinnostaa jatkossa, niin kannattaa ehdottomasti ottaa Hippoksen tilin seurantaa somessa.